Seuraavaksi on vuorossa pelikoneen rakentamisessa kotelon valmistelu ja johdatus. Ensi alkuun pistetään tänne koteloon virtalähde. Ja tässä kotelossa nyt sattuu olemaan tämmöinen asennuskehikko, mikä pistää ensinkin tähän virtalähteeseen. Ja tämän kanssa sitten työnnetään tämä virtalähde tänne kotelon sisälle. Kaikissa kotelossa ei kuitenkaan tällaista kehikkoa tule mukaan, vaan se laitetaan sinne kotelon sisälle ja ruuvataan sitten vaan suoraan siihen koteloon kiinni. Tämän jälkeen laitetaan SSD-kovalevy. Koteloissa on eri tavalla tehty tämä toteutus, miten se laitetaan kiinni. Tässä kotelossa on tämmöinen kelkka, mihin ruuvataan ensin kovalevy kiinni, ja tämän jälkeen tämä sitten laitetaan kiinni tähän itse koteloon. Sitten ruvetaan miettimään tätä kotelon johdottamista. Meillä on nyt esimerkiksi tämä virtalähde, mikä tässä nyt on, niin tässä on kaikki virtajohdot kiinni, että ei ole modulaarinen. Totta kai jos haluaa miettiä niin kun alusta asti tätä johdottamista, niin sitten on tietenkin modulaarinen virtalähde, jolloin siinä on, voi jättää niin kun ylimääräiset johdot irti. Tässä tarvitsee nyt sitten vaan ottaa huomioon, että koittaa saada ne tungettua johonkin sopivaan paikkaan, missä on niille tilaa. Ja muutenkin johdotuksessa on pienet nippusitet on tosi käteviä, niiden kanssa saa helposti johtoja niputettua yhteen ja laitettua sitten kiinni ne sinne koteloon. Ja ihan yleisesti niin onhan se paljon nätimmän näköistä, kun on johdot pistetty sinne mukavasti nippuun. Ja sitten kyllähän sen, kun ne pistetään täältä emolevyn takaa menemään, niin auttaa ilmankiertoonkin huomattavasti, kun siellä ei ole johtoja edessä. Voiko tässä vaiheessa sitten mennä paljon mönkää? No tässä vaiheessa ei ihan hirveästi voi mennä mönkään. Varmaan pahin mitä voi tapahtua, niin otat vääränlaiset ruuvit ja rupeat sitten ruuvaamaan väärän kokoisella ruuvilla ja vedät sitten jengat piloille sieltä kierteistä, että kannattaa katsoa se, että tulee varmasti oikean kokoinen ruuvi oikeanlaiseen reikään. Ja yleisimmät työkalut tässä vaiheessa on ruuvimeisseli ja nippuside, niin ei niillä nyt hirveän paljon mitään tuhoa aikaiseksi saa.